oksa kiipeäminen on oikeastaan niinku metafora elämästä. Niinku elämässäkin, niin puut kun kiivetään ja mennään eteenpäin. Niin aina kun sä näet uuden oksan, mikä voi auttaa sua menemään eteenpäin ja ylöspäin, niin sun pitää tehdä se päätös, että luotatko siihen, että se oksa kestää. Koska on olemassa oksia, jotka on hyvin houkuttelevia, kun ne voi pettää. Voi olla oksia, jotka on vähän niinku kraavimalja, ne on vähän tällaisia vaatimattoman näköisiä, mutta ne kestää silti. Ja sit toinen juttu, mitä kannattaa miettiä, niin kannattaa aina mennä ylös asti. Kun joskus voi olla aika hauskaa jäädä hengatta ne oksistoon. Jokainen oksa voi olla se oikea oksa, tai sitten voi olla se just se väärä oksa. Sä et voi ikään tietää sitä. Se on niinku chances, you take your chance.